kabinetti, onko se hieno aulabaari, onko se hieno hotelli, millaiset puitteet teillä on siinä. Versus, että te juotte sen 2 annosta alkoholia vaikka takametsän pystyparissa. Koska teidän keskushermosto maksaa haima, munuaiset, suolista. Kaikki lukee yhden koodin ja se alkaa alla. Se on mitä alkoholi. Jos me pannaan joukko ihmisiä autiolle saarella ja siellä ei ole mitään muuta juotavaa tarjottavaa kuin viinaa, niin kyllä niille kaikille kehittyy ajan mittaan riippuvuus, olipa mitkä geenit tahansa. Eli kun sitä ainetta käyttää tarpeeksi, niin riippuvuus kehittyy. Toisille se sitten, ne joilla on perinnölliset tekijät, niin se kehittyy nopeammin, herkemmin. Ja toiset voi siellä autiolla saarella ryypätä pari vuotta ennen kuin tapahtuu riippuvuuden kehittymistä. Koska niin kun törmään paljon sellaiseen puheeseen, että no kun geenit nyt, me suomalaisethan ollaan tosi alttiita alkoholisoitumaan. No, geneettisesti kun katsotaan, niin se on höpöhöpöä. Suomalaisilla on ihan yhtä iso tai pieni alttius alkoholisoitua kuin muillakin kansakunnilla. Eli sitä ei pidä missään myös käyttää tekosyynä, että joo, en mä voi tälle mitään tai me ollaan niin herkkiä ja myöskään niin sille, että mihin toimiin ryhdytään. Mutta meillä toki on niin kuin tunnettuja geneettisiä riskejä, jotka on niin kuin olemassaan. Ja näkyy toki myös, niin kuin voi periytyä perheessä tai suvussa, ne toki näkyy. Mutta ne on hyvin pieniä määriä ja hyvin pientä ryhmää koskettaa. Mutta se mikä on se iso väärinkäsitys on se, että kysehän on vain riskistä. Jos sä et koskaan juo alkoholia, niin sulla voi olla ihan mikä tahansa alttius, niin et sä tuu riippuvaiseksi. Semmoinen harhaluulo tai ajatus, johon aika usein on törmännyt uransa varrella, on se, että en minä voi olla juoppo, kun en juo väkeviä. Mun punaviini maksaa 30 € pullo. Tämä on viiniharrastus. Ja eihän se näin ole. Jos sä juot joka päivä sen 1,5 pulloa viiniä, vaikka se maksaisi sen 30 € pullo, niin kyllä sulla se riippuvuus alkaa olla, jos et pysty edes varsinkaan lopettamaan. Ja siinä mielessä meillä on hirveän vahvana tämä ajatus, että riippuvuuden mittari on väkevien käyttö. Jos katsoo nykypäivän tilastoja meidän käytöstä alkoholista, niin eniten käytetään olutta. Ja se, mitä me nähdään omissa palveluissa, on se, että meille että ollaan hankittu se riippuvuus oluella, siiderillä tai sitten lonkerolla. Et se alkaa olla se, koska sitä käyttää se suuri massa, ja kun sitä on saatavilla myös niin helposti. Niin tämä harha-ajatus siitä, että se juoppouden merkki on ne väkevät tai aamuryypyt, niin siitäkin pitäisi vähitellen päästää irti. Et kyllä sä voit olla ihan riippuvainen, vaikka olisi champagnea joka päivä. Ja sitten mä rupesin kirjoittaa blogia siitä silloin anonyymisti. Ja huomasin siinä, että kirjoittaa, siis oli myös varmasti tämmöistä terapiatyötä, irtautumistyötä siitä. Ja huomasin, että niin jengi rupesi kirjoittelemaan, että meitä on paljon samanlaisia, jotka niin kuin kulissit on pystyssä. Ja sitten me ollaan niin kuin tavallaan menestyjiä ja sitten korkeasti koulutettuja ja juodaan niitä tosi kalliita, hyviä viinejä. Eihän se ole paha asia, varsinkin jos tehdään ruuan kanssa, niin sehän on siis vaan niin kuin ateriajuoma. Ja kuitenkin tässä pitäisi sanoa, että samaan aikaan mä kuitenkin urheilin ihan tosi paljon ja kompensoin sitä mun epäterveellistä viinitissuttelua niin sillä lailla, että mä treenasin ihan hulluna. Mä podin 26 kilsaa päivästä työmatka Espoosta Helsinkiin ja takaisin. Ja sitten sen lisäksi salia, pilatesta, tennistä. Ja sitten olin hyvä äiti, tein lapsen kanssa kaikkea, ulospäin niin kuin kaikki ok. Ja myöskin työterveyshoitajakin sanoi, työterveyslääkäri vai mikä sitten oikein tekee sen työterveystarkastuksen, sanoi tälle, että eihän sulla mitään alkoholiongelmaakaan voi olla, koska mulla ei muun muassa se vyötärön mittakaan ollut kasvanut, että eihän se, niin kuin, jos pitää kaiken mun kuivavalkkarin, nyt ei niin kauheasti lihota. Ja tästä taas, niin tämän päälle rakentuu paljon sit se stigma ja se leimaaminen, että se on heikkoutta. Ja se on asia, joka niin kuin mua erityisesti niin kuin riipasee ja mä sanon jopa suututtaa se, että ihmisiä kutsutaan heikoiksi. Ja ne on alun perin jo vähän viallisia, kun ne tuli riippuvuus. Ja minä olen niin hyvä, että minulle ei tule ja minä hallitsen tätä. Jokaiselle meistä voi tulla riippuvuus. Ja mä oon nähnyt niin kuin huonosta olosuhteista niin kuin tulleita potilaita aina niin kuin eturivin niin kuin johtajiin asti, kaikki siltä väliltä. Niin mulla on ihan turha tulla sanomaan, että se on ihmisen vika. Kyllä se elämä vie ja se niin kuin tulee hiipien ja tavallaan niin kuin moninaisien seikkojen kautta.